Uskoisitko, että tässä istutetaan sinunkin autosi polttoainetta? Multaisessa maassa siemenestä kasvaa nurmea, josta tuotetaan lähienergiaa. Unelma yhteistyöstä, jossa ravinteet ja energia kiertävät paikallisesti, on toteutumassa. Täällä tuotamme puhdasta, hyvänmakuista ruokaa ja luomubiokaasua kestävästi. Nurmen matka tankkiin alkaa yhdestä pienestä siemenestä ja kulkee aina niittämisen ja biokaasutuksen kautta tankkausasemalle ja sieltä auton tankkiin. Maataloudessa piilee suuri energiapotentiaali ja lähituotettu energia on iso osa maaseudun tulevaisuutta. Me Nivoksella olemme osa tätä kehitystä ja luomme parempaa tulevaisuutta meille kaikille.